Turun kaupunki, Turun suunnistajat ry Tauno Laaksonen. Laaksonen on ollut jo vuosien ajan seurana talkootöiden kantava voima ja korvaamaton tukihenkilö sekä kuntosuunnistustapahtumissa että kansallisten kilpailujen järjestämisessä. Hän tekee edelleen merkittävää liikunnan taustatyötä oman suunnistusharrastuksensa ohella. Turun Sirkus ry Toni Ylitalo. Ylitalo on tehnyt paljon vapaaehtoistyötä seuran hyväksi. Nykyään hän on palkattuna liikunnan ohjaajana muun muassa erityisryhmissä. Hän ideoi vapaa-aikanaan uusia liikuntavälineitä ja tapoja opettaa monipuolista liikuntaa lapsille ja nuorille. Hän on jopa muuttanut lähelle Lintulan liikuntasalia ollakseen nopeasti apuna, jos joku ohjaajista sairastuu äkillisesti. Erityislapset pitävät erityisesti tästä luotettavasta nuoresta miehestä. Ja Turun Urheiluliitto ry Jari Heinonen. Oman ansioituneen voimisteluuransa Heinonen on toiminut jaoston puheenjohtajana ja erilaisissa